Hyvää perjantai-iltaa ja tervetuloa Helsingin messukeskukseen seuraamaan Asus ROG Game Expo-turnauksen pudotuspelejä. Mun nimi on Esa Snappli-Kaisuki ja mä toimin teidän lavaisäntänä tämän tapahtuman ajan. Ja saa nähdä, kuka sunnuntaina kruunataan sitten Game Expo-kuninkaiksi. Turnaussarjahan alkoi jo syyskuussa, kun 7 joukkuetta lähti pelaa yksinkertaista runkosarjaa ja 4 parasta joukkuetta on nyt sitten tänne selvinnyt. Runkosarjan voitti Team Gigantti puhtaa pelillä häviämättä karttaakaan. Toisena Ense eSports, kolmantena Helsinki Reds ja neljäntenä Nyyrikki eSports. Ensimmäisessä ottelussahan me tänään kohtaa haastaja Nyyrikki eSports ja jopa Euroopan mestaruutta juhlinut Team Gigantti. Toivotaan tervetulleeksi lavalle Team Gigantti ja Nyyrikki eSports. Tervetuloa Fragilla vaan. Moikka moi. Mitä mennä? Ihan kivaa, otan vähän pelailemaan. Hei, te olette kansainvälisesti menestynyt joukko, niin tuoksi jotain lisäpaineita menestyä viimeisessä yhteisessä turnauksessa, niin kun osa joukkueesta jatkaa eri suuntaan? Kyllä, ja totta kai suunnitelmana, että täälläkin menestyttäisiin. Perry, lähette alta vastaan aina sarjaa. Millaisia fiiliksiä? Joo, hyvät fiilikset. Ei ole mitään paineita ainakaan meillä. Tultiin pelaa vähän tietsikkaa. Onks Team Gigantti kuinka tarkkaan skautattu? Kyllä me suunnilleen tiedetään, että siellä Fragi heiluttaa vasaraa ja yrittää olla nokkela ja ammutaan sitä päähän ja koitetaan helposti. Onks Nyyrikki eSports käyty skauttaamassa? No kyllä se aika oikealta kuulosti. Mä otan sen kirjan pystyä noin poikien hoitaessa kyllä Fragiäämisen. Asia selvä. Hei, onnea menestystä molemmille joukkueille. Paskatkaa kättä reilun pelin meiningiksi. Ja kun pojat lähtee kohti joukkueetansa, on meidän aika siirtyy meidän selostaja parin hellään huomaan, että ei niin laimea parivaljekko Tomppa ja Tseikka. Olkaa hyvä. Kiitoksia erittäin paljon sydäntä. Nyt tuli paljon erittäin paljon sydäntä lämmittävästä startista. Kyllä, kiitoksia paljon Esa. Tervetuloa mukaan tänne katselemaan sitten hostaus. Aika kästä tieskin takaa. Täällä on edelleenkin taas jälleen kerran tuttu jutut turvalliset Tomppa sekä JJ. Erittäin mukavaa iltaa. Joo, mukavaa iltaa. Päästään kohta piakkoin pelloomaan. Tässä ollaan odoteltu jo Tobi. Ja ensimmäinen peli kyseessä Team Gigantti vastaan Nyyrikki. Haluatko JJ vähän avata mulle, että millaista mähinää meillä on nyt luvassa tästä kohta piakkoin? Joo, tosiaan ROG Tournament, jonka karsinat pelattiin tuossa syksyn aikana ja nyt on sitten neljä parasta joukkuetta valikoitunut tähän finaalitapahtumaan tälle viikon lopulle. Ja tässä nyt sitten Team Gigantti, joka pelasi karsinat puhtaalla pelillä ja sitten Nyyrikki, joka oli karsintojen neljäs kohtaa tässä tämän päivän matsissa. Ja sitten huomenna kohtaa kakkonen ja kolmonen, eli NC eSports sekä Helsinki Reds. Ja sitten sunnuntaina pelataan näiden matsien voittajat pelaa sitten finaalin tässä turnauksessa. Kyllä. Kellon ajattelu olemaan nimenomaan tänään pelattava peli alkaa nyt tässä 5 aikoihin. Ja huominen ja ylihuominen peli, semifinaali, Ense vastaan Helsinki Reds, pelataan kello 2 ja finaali sitten, jossa molempien päivien voittaa, kun pelataan myöskin kello 2. Ja no, mä olin muistakalla sitten silloin myöskin paikalla, mutta hyvä, että tähän väliin tyyppi on saapunut paikalle. Ja meillä oikalla ja kohta meikkoin täpötäys yleisö, aivan järjettömän siistiä. Täällä on jonkin verran porukkaa seisalta tuolla keskellä penkkiriveä, on vielä paikkoja, jos joku haluaa istumaan, hyödyntäkää siis tilaisuus ja menkää äkkiä sinne. Joo, pari vapaata paikkaa siellä verkettä salavaa, mutta hyvin on porukka tänne löytänyt tänään. Hyvä. Kohta piekkoin päästään starttailemaan peliä, kun saadaan myöskin kutsuttua meille pelaajat tänne tullut. Tässä täällä kutsut menemään päästä. Pelaajat liittymään. Joo, saadaan kaikki valmiiksi pelaajat servulle ja päästään sitten aloittaa sitä kautta. Ihu servulle ja omat kanssa. Miten sä kuvittelet, että tässä tulee nyt käymään? Tässä aikaisemminkin puhuttiin jo tätä asiaa läpi, että rosterin muutoksia on tapahtunut Nyyrikin puolella. Gigantille tässä kohtaa ehdottomasti ennakkosuosikkina, mutta uskotko sä, että nämä Nyyrikin muutokset siellä Tonderi on vaihtunut, että saa katseen, niin uskotko, että muuttaa mitenkään pelin kulkua? Kyllä se sahu turnauksen aikana, että se oli ehdottomasti positiivinen Nyyrikin puhutta. Ja se toi sinne paljon lisää sitä osaamista nykymetaan liittyen. Ja no,
omasta mielestä tuntui hyvältä ne muutokset, mutta ehkä isoin kysymys tässä turnauksessa on kuitenkin se, että miten Team Gigantti pelaa. Tiedetään, että siellä on porukka lähdössä osa jengistä muualle, niin onko fokus se siellä vai ollaanko vielä treenattu yhdessä, että pääsette vielä voittaa tämä turnaus? Pidetäänkö vielä kisanaama pystyssä vai onko alettu jo löysäämään hieman nauhaa? Mennään ottamatta selvää, meillä alkaa porukka saapua tänne loppuun mukaan ja sä voit sitten tällä kertaa sieltä seitsemän sijoittaa pelaajat oikeisiin joukkueisiin. Joo, katsotaan, että pääsee pelaajat oikeille puolille tosta. Toinen mitä muuten tuli, kun puhuttiin rosterin muutoksista vielä, niin Olpaan vaikutus myöskin joukkueessa, joka ilmeisesti varapelaajan roolista nyt nousi yhtäkkiä vapaan tilalle ihan suoraan tuonne rosteriin. Mun mielestä ainakin, mitä me ollaan Olpaa nähtynyt tässä pari viikkoa sitten pelaamassa, niin ihan huikeita suorituksia oli, mikä nosti Nyyrikin näkyvyyttä tosi paljon. Olepa hyvät seitsemän, pistäpä rulla pyörimään ja pelit käyntiin! No niin, hyvä. Let's go! Erittäin hyvä, no niin, vihdoinkin arvon rakkaat näitä herrat, päästään aloittamaan. Asus Rock, kun on se semifinaali ensimmäinen peli. Team Gigantti vastaan Nyyrikin. Ja kuten jo saattaa nähdäkin, niin vasemmalla puolella sinisen nurkkaus, ensin puolustamassa nähdään Team Gigantti, johon kuuluu pelaajat Fragin, Vikkuus, Davin, Liksori, Zappi sekä Sasi. Oikealla puolella hyökkäämässä punaisen nurkkauksessa taas nähdään Nyyrikin pelaajat Ast tappumassa Olpaa, Perry, Zakas sekä Tridi. Pari sekuntia saadaan sitä sieltä puolustavassa puoli lähtee hakemaan jo omaa paikkaansa. Odotatko minkäännäköistä juustokompoa tähän väliin? Tuleeko melkein törpiörinejä tai symmetroja tässä kartassa? En usko, että nähdään mitään sellaista erikoisempaa. Ehkä nyt aika semmoista perusdefaultti-kompilla. Kysymys on ehkä siitä, että lähdetäänkö sinne sukeltaa sisään vai vedetäänkö sitten rauhallisemmin semmoista tankkikompoa tässä kohtaa. Kyllä. Te, ketkä katselee ensimmäistä kertaa nimenomaan peliä, käydään vielä nopea tämmöinen varmistus, että tietää mitä homma tapahtuu. Eli näette oikeassa alakulmassa tuon payloadin, puhutaan myöskin sitä vaunua, jota pitää työntää tätä viivaa pitkin kohti tänne oviaukolle, jonka jälkeen jos vaunu tuohon tärähtää, niin jatketaan eteenpäin. Saadaan ensimmäinen piste tuossa kohtaa, mennään kujaa pitkin eteenpäin, kun sitten täällä on pihalla toinen aukko, jonka jälkeen sitten mennään tuonne sisätiloihin taistelemaan, mutta puhutaan sitä lisäyksin asti päästään. Peli lähtee käyntiin miten pari sekunnin päästä ja nähdään miten sitten Nyyrikki laittaa omat puskut käyntiin, kun Gigantti koittaa laittaa kampoihin. Joo, Gigantilla tämmönen perinteinen puolustus tässä, että sinne menetään tarpeeksi aggressiivisesti tiiva ja instantti syöttää ton peiloni tonne alkuun ja sit siellä on Sassi, Zeniatta ja Dixonin Soldier tuolla kauempana sitten puolustamassa. Kyllä. Aloitetaanko yhtä kohtaa, kun Fräki hyppää alas hieman laittamaan jonkinnäköistä kontestyka tohon vaunulle, mutta se ei kamalaan oma kestä. Molemmissa joukkueissa kuitenkin ei ole tullut vielä ensimmäistä kuulemaa. Kyllä sitäkään tulee, kun Dixoni pystyy näkään nappamaan sen tapuun, sitä pikit perikomi nostaa kaveri ylös takaisin elävien kirjoihin. Ja Zappis! Ja tässä kohtaa näkee, että sinä Ville tykiruoksi. Mutta olisi Gigantille tärkeää sanoa, että Baylorit pysäytettyä. Että Baylorit on puskenut aika kauas tuossa edelleen. Ollaan tuolla ylhäällä puolustamassa, mutta nyt mennään sitten. Otetaan Baylorit, pysäytetään, se saadaan sieltä pari frankia ja siihen pysähtyy Baylorit tällä kertaa. Kyllä juurikin näin, vaikka se alkukin näyttää siltä, että oltaisiin saatu Nyrkille yhden pelaajan etulyöntiasema tuon Zappisin katossa ekana, niin vaan sillä kerralla pikkuus sitten ressas kaverin peliin mukaan, jonka jälkeen Nyrkki alkoi lahomaan nopeammin. Mitä sai tapahtua, ja vaunu pysähtyy. Ensimmäinen minuutti mennyt tähän ja ollaan jo saatu 50 metriä vaunu eteenpäin. Joo, ja Gigantilla oli hyvät positiot, saatiin tämä preseattua rauhassa, on ultieto ja tämä seuraava paitsi pitäisi kyllä Gigantti hoitaa aika helposti. No kyllä, sieltä nimenomaan tulee, kun pitkä ja satelee suorastaan taivaalta. Davini vaan saa tässä kohtaa niittää porukkaa ja ajetaan Nyrkki juurikin tuonne heidän spavniin, mistä sitten joutuvat keräilemään itsensä seuraavaan taisteluun. Joo, nyt pitäisi Nyrkin ehdottomasti päästä tuonne Sassiin kiinni, että Sassi on tuolla Zeniatalla ylhäällä, saa ihan rauhassa olla ja sinne ei nyt saada tarpeeksi painetta tässä kohtaa, että nyt on hyvin Zappis ja Fräki tekee tuossa tankeilla duunia eikä päästä sitten Nyrkkiä hyppäämään tuonne ylös. Molemmissa joukkueissa on supportit ylhäällä, mutta kyllä mä aloitan muuten tuohon Gigantille enemmän paineita, että he voi tehdä painetta. Hienosti ultietu enemmän, mutta tiedän, että hyvinkin paljon tulee ratkaisee, että
jos tarvitsee, että kumpit sen jättää. Onko se tappamassa? Ja kyllä tappamassa laittaa aikaan tässä kyllä transsit pohjaa. Lähdetään koittaa uudestaan, pääskö sisään. Saka siellä näköjään menettää vielä mekki, se rupeaa tappelemaan pelkällä faniflasterillä. Mutta iso juttu on tähän väliin se, että kurkka saa laittua muuten pino ainoastaan vaan sille, että pikkuus joutuu käyttämään oman tuon valkyriinsä. Ja tuossa meni nyt tosi pahasti nämä supporttiultit. Ottaen huomioon, että Vauno ei liikkunut, hän tuskin yhtään mihinkä tuolta sillalta. Joo, ja siellä Sassilla edelleen Zenia tällä supporttiulti ylhäällä. Ja se voidaan seuraavaan fighttiin käyttää ja sitten koittaa kääntää sitä. Että nyt on vahvan näköistä puolustamista tällä hetkellä kyllä Gigantilla. Juurikin näin, eli jos seuraavassa tappelussa siellä jonkinnäköisiä menetyksiä tulee Gigantin paljon ensin, niin Sassi pystyy käytämään tilannetta hyvinkin paljon tuolla Zeniata transsiultilansa. Nyt tarvittaisi saada sieltä iso diivaulti tässä kohtaa, että saadaan pari fräkiä. Mutta onko sitä mitään merkitystä, kun se Avin ja fräki pystyy jäämään jälleen kerran perin tuolta tappelusta pois, niin vähän joskin mitään tapahtuu. Ja pahan tää nyt vähän jo, sanotaanko Nyyrikille surullisen näköistä, kun ei päästä tuota ylämäkeä pidemmälle. Joo, pikatti hyvin, että sai tohon hoidattua. Nyt ei taas Nyyrikki löydä aseita tohon, että pääsisi tuonne high groundille haastamaan ja sitä kautta saisi tuon tilan haltuun tosta. Kellossa vielä aikaa 50 sekuntia. Normaalisti sopisin tässä kohtaa palvelusta viimeisen puskun, mutta väitän, että matkaa sen verran lyhytetty. Ja tässä vielä päästään pari kertaa koittamaan. Ja tappomassa vaihtaa tässä kohtaa näköjään Zenialta tuohon Lusioon. No ja nyt on taas sitten ultien puolesta Nyyrikillä tosi hiljasta. Ei ole ulteja tulossa, ei varmaan saada tähän fighttiin kyllä, eikä viimeiseenkään fighttiin vielä. Taas sama homma, no mikä oikein perri, just ennen taistelun alkuun. Saataisiko meille myöskin vielä mekkisarusta, tai kyllä paniplasterilla palkustamaan, mutta eipä siinä paljon ota yhtään mitään. Kun siellä Linkson laittaa aimotin pohja ja alkaa siivoamaan Sollin tavoin siitä pihaa tyhjäksi. 5 sekuntien aika jäljellä, todistetaan vielä jonkin näköinen kosketus vastaavastikin. Jää näköjään vähän viivästymään tosta pikasta tappelusta. 10 sekuntia, joutuu tehtyä saada Nyyrikit koskettua vaunua, jos haluaa vielä yrittää jatkoa. Jos ei 5 sekuntia kukaan koske, niin se on tässä. Kyllä Olmanenkin juoksee, päästä jatkoon overtimeille. Peli ei tältä erää vielä ohitte. Mutta miten se jatkuu? Nimittäin seuraava pikki jatkuu, vaikka se hyvinkin paljon peli kulkua. Siellä saadaan nimittäin sitten Valkyrin pikkurata. Siellä on Gigantilla hyvä ulti, että tähän fightia pitäisi kyllä pystyä hoitamaan. Ehdottomasti tuossa, kun Sassi laittaa itsellensä vielä transsin pohjaa, tätä on jo pidemmän aikaa. Ainoastaan vaan Zagat yksin. Nyt taakemmin se ultipelejä. Ei ole tulosta 1-6. Tässä kohtaa alivoimaa ja vaunut pysähtyy siihen kohtaan. Nyyrikki tuntuu tyytymään 59 metriä ja 0 pisteeseen. Kyllä, mutta positiivista Nyyrikin kannalta saatiin sitä ihan sillan alta puskettua payloadia. Eli periaatteessa saadaan asetettua puolustus siellä kerran siihen tokepointtiin, josta sitten voidaan koittaa puolustaa. Mutta nyt oli kyllä Gigantilta vahvan näköinen puolustus ja kyllä Gigantit pitäisi pystyä hoitamaan, mutta kohta nähdään mitä Nyyrikki on keksinyt sitten tähän puolustukseen. Joo, et nimenomaan just Nyyrikin eduksi, niin he pääsivät pikkusen tuosta sillan alta ottamaan etumatkaa, koska jos olisi jäänyt tuohon aivan hyppysille, niin siinä kohtaa peruskäytössä menetetty. Mutta nyt voidaan hakea jonkinnäköistä plääniä, että millä me pysytään vaunu ennen kuin se pääsee tähän kohtaan. Eli uusille katsojille tiedoksi, täällä näkyy tuossa asfaltista tuommoista hieman valoreunuksen näköistä jälkeä. Ja se on se kohta, mihin Nyyrikki kesken pääsi puskemaan. Gigantilla nyt tässä kohtaa, kun voi menee vaihtoon, niin heidän ei tarvitse vaunua tätä kohtaa pidemmälle saada, kun he ovat voittaneet yleisen kartan. Koska mitä pitää turhaa puskemaan pidemmälle, tämäkin kohta riittää. Kyllä, ja tosiaan peli on best of 3, eli ottelun voittoon vaaditaan kaksi karttavoittoa tässä. Kyllä juurikin näin, vaikka tämä kohta näyttää Nyyrikille tässä kohtaa melko heikolta, niin jos he ei pysty tätä tilannetta puolustamaan loppuun, niin eipä hätä ole tämän näköinen. Tulossa on vielä lisää karttoja. Kyllä toi Gigantilta meni tosi hyvin. Mä oikein nyt jäänyt sille nostaa ketään erityisemmin hyvin läpi. Tässä oli Gigantin tasapaksun pelaamista. Samalla tavalla taas sitten, en mä nyt Nyyrikiltäkään keksinyt ketään, mille nyt hyödyttää sitä syytä niskoille, se vaan oli aikaista dominointia. Siinä näkyy Gigantin rutiini ja se, että ei ne turhaan Euroopan kovienkin. Ei todellakaan. 10 sekuntia. Me nähdään, miten tämä lähtee muodostaa Gigantti puskemaan Odilla seuraaviin plääneihin. Aika perinteinen puskukoppi myös Gigantin puolelta, että siellä on Linksarin Kentsi ja Davinin Tracer ja mennään tuolta full dive-koppia, eli kun käytetään aggressiivisesti tuonne vastustajaan varmasti kiinni. Kyllä, ehdottomasti. Täällä enää ollaankin katorajassa video tällä kertaa, että tämä Reinhardt tuo Hawkinsia, vaan Winstonisia näitä perääntymään. Eli tuonne toiselle puoliskolle. Joo, nyt Nyyrikillä on taas tommonen hitaampi komppi, jolla selkeästi lähdetään ottaa tätä tiukkaa ahdesta koloa tosta haltuun, että saadaan sieltä näin Reinhardin sielin takaa sitten mahdollisesti paukutettua damakea ja saadaan sieltä niitä tappoja. Yksi mitä mä odotan, että jos Zagat saa hyvän puukin kiinni, eli saa ne
tuo lihakoukku täräytettyä johonkin, niin se voi hyvinkin puolustaa peli kulkoon, mutta tällä kertaa tulee ohialaukaus, ei mikään turta. Molemmat joukot tulee vielä tosi täyslukuisia, mutta kuinka pitkään, nimittäin kohtapiekko on pitänyt alkaa tapahtumaan jo. Pallon sen sijaan pysähtynyt kyllä. Vielä 10 metriä, mitäs gigantipusten puskatelua voittaa, 5 metriä noin tuossa jäljellä. Ja Nixori on ottanut tähän väliin näköjään tuo Reaperin talva pystyy niittämään pois samalla tahtia myöskin tilanteen näkeen tietä. Pikkus käy hakemaan sieltä jonkinnäköistä ressipaikkaa todennäköisesti samalla kun Olpa laittaa sen kuntit pohjan Soldierilla koittaa tapella vesitaloissa. Mutta neljään mennään. Seuraavaksi saadaan kukin ressi ylös. Iso transit hyvin paljon värejä pauketta, mutta ilmeisesti siellä kohtaa kun Nixori laittaa sitten omat kuulit tuolla Reaperilla pohjaan, niin alkaa porukka siivoamaan ja Joo, se oli siinä, kyllä. Ja hyvää peliä Gigantilla, ei ota. Kyllähän se oli. Ja tuossa lopussa Gigantin hyökkäyksessä mielenkiintoista, että saman tien kun nähtiin, että siellä pelataan tankkeja, niin Linkson vaihto Reaperi ja saadaan siellä sitä damakea sitten läpi. Tankista puhe oli Gigantin tankki pelaa. Frankilta tähän oli Play of the Game. Ei se nimenomaan hienosti sitä pistää porukka maihin, kun muut porukka saa suorastaan vaan kävellä valmiiksi. Tarjoutuu pöytään. Kyllä ensimmäinen piste menee tässä kohtaa Team Gigantille. Kyllä. Ja, no, mitä tässä sanotaan taas? Siinä nähdään joukkoiden tasoero tällä hetkellä. Ja nyt pitää vaan toivoa, että seuraavat matsit sitten Nyyrikin kannalta on Nyyrikille suotuisia karttaa. Ja jota on treenattu paljon, on keksitty mahdollisesti joku uusi taktiikka, millä päästään vähän yllättäen Giganttia. Olihan toi sinänsä taas, ei kamalan paljon jää ainakaan mulle tässä mitään kommentoita, vaan se vaan tapahtuu. Mutta mä tiedän ainakin se, että Gigantille Dorado on hyvin suosittu mappi. Et sitten jos mennään seuraavaan, näyttää, että Numba, niin mennään. Molemmilla on pitäisi olla. Ja niin, Numba, niin. Joo. Nyt vaihtuu tässä kohtaa tuo payloadin mappi, eli vaunun työntäminen. Sitten hybridin painotteeseen, eli ensin pitää ottaa ykköspistä haltuun, jonka jälkeen lähtee sama työntely taas. Mä veikkaan, että kyllä Nyyrikki pystyy häntelämään seuraavan kartan vähän. Joo, toivottavasti Nyyrikki sai valita tämän seuraavan kartan niistä vaihtoehdoista, mitä siellä oli jäljellä. Ja todennäköisesti otettiin se oma vahva kartta tähän seuraavaksi. Ja nyt nähdään taas, että miten sitten siellä oma taktiikka toimii.